Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Pyy, nyt ajellaan tällaisella todella hienolla Polestar-autolla, joka on hienon värinenkin. Valitettavasti tämä ei ole kuitenkaan vielä se mun Polestari. Se tulee tuossa parin kuukauden päästä. Mutta nyt ollaan menossa mukavaan ja jännittävään tapahtumaan, nimittäin Kempoverin uuden tehtaan avajaisiin Lahteen. Ja saa nähdä, saadaanko akkukin täyteen vielä siinä samalla reissulla. Mä voisin vielä kertoa semmoisenkin asian, että mähän en ole tähän tehtaaseen nyt menossa ensimmäistä kertaa. Mä oon käynyt siellä jo noin 20 vuotta sitten. Silloin mun isä oli töissä siinä, silloin kun tää tehdas toimi Lahden Autokori-nimisenä yrityksenä, joka valmisti linja-autojen alumiinikoreja. Mun isä oli siellä myyntipäällikkönä ja silloin mun lapset oli aika pieniä, muutaman vuoden ikäisiä, ja sitten oli jännittävää mennä sinne lasten kanssa, kun päästään papan bussitehtaaseen käymään ja vierailemaan. Ja sitten me käytiin siellä yksi päivä, se oli tosi jännittävää, kun päästiin sellaisiin keskeneräisiin busseihin kyytiin. No nyt on ympyrä sitten tavallaan sulkeutunut, koska tää mun vanhin poika nyt työskentelee siellä Kempoverilla huoltoinsinöörinä. Mut mennään nyt katsoa, minkälainen se uusi tehdas on ja ketä kaikkea siellä saadaan haastateltavaksi. I would like to welcome you all to celebrate a very special moment for us. The opening for Kempower's new factory. What has happened during the last few years has exceeded our expectations. Kempower's growth story is unparalleled in the Finnish economic history. It is really important to know what customer really needs. And so customer understanding is something where everything starts. Kempower is a real green investment. So I think that's most important. No niin, terve Sanna. No moi. Nyt me ollaan päästy sun tehtaaseen. Tosi kiva, kun päästiin tänne vierailulle. Ja haluatko kertoa vähän, mitä täällä nyt kaikkea on? No, täällä on meidän koko tuotanto tällä hetkellä. Eli kaikki meidän lopputuotteet tehdään täällä käytännössä nyt. Ja kovaa vauhtia tästä kasvetaan, tehdään vielä lisää. Minkä kokoinen tämä halli on? Koko rakennus on yli 10 000 neliötä, mutta meillä on myös toimistot tässä. Et tuotantotila on noin 8 000 neliötä tällä hetkellä. Joo. Tai niinku tuotantoalue, tämä on oikeastaan kolme isoa alueeseen. Et meillä on kaappituotanto, mistä tehdään tehokaappeja. Sitten meillä on tämä T-sarja, missä me nyt ollaan, mistä tehdään liikuteltavaa laturia. Ja sitten meillä on vielä oma alue, millä tehdään S-sarja, eli satelliitteja, eikä niitä, jotka yhdistetään kaappiin. Lisäksi on logistiikka-alueet, saapuva tavara, lähtevä tavara. Joo. Kuinka paljon tässä nyt sitten vuorokaudessa tai vuodessa tai kuukaudessa valmistuu täältä? No tällä hetkellä, tietysti joka kuukausi me ollaan niin kuin tehostettu, eli joka kuukausi tuotetaan enemmän, niin sen takia pystyy sanoa vain juuri tämän hetken. Mutta keskiarvollisesti tällä hetkellä kaappeja noin yhdessä työpäivässä lähtee 15, satelliitteja noin 30-40. Siinä on tämän hetken, tämän viikon taso. T-sarja on kolmen viikon tilausputki, että se menee ihan puhtaasti tilausten mukaan. Sitä tyypillisesti päivässä tehdään noin 50 riippuen, mikä siellä on tilaus. Joo. Tilauskanta. Ja minkälainen toimitusaika nyt on noilla? Nimenomaan tuolla T-sarjan liikuteltavalla on pidetty se 3 viikkoa, mutta sitten muilla, koska kysyntä on huimaa, siis enemmän mitä ajateltiin, niin menee yli 20 viikkoa pääsääntöisesti isojen latauskenttien toimitusajat. Joo. Kuinka monta eri alihankkijaa teillä on nyt esimerkiksi tuohon S-sarjan systeemiin? Monta. Nyt en osaa sanoa ihan suoraa lukumäärää. Me ollaan rakennettu vahvasti tähän ihan niin kuin Päijät-Hämeeseen ja Suomeen. Se on hyvin kattava verkosto, minne koittaa saada sekä materiaalia että alikokoonpanoja. Ja tällä hetkellä ollaan siinä vaiheessa, että haetaan jo jokaiselle sitä kakkostoimittajaa, että on se varmuus, että ei ole aina vain yhden varassa. Hyvin vahva toimittaja, verkosto on se meidän tapa tehdä. Onko teillä niin kuin täällä miten paljon varastoa vai tuoko toimittajat ne tänne sitten?
tarpeen mukaan? No, joka päivä saapuu tavaraa, että kun se kysyntä on tällä hetkellä niin korkea, että tuntuu, että sit niinku materiaali niin paljon kuin vain saadaan, niin sitten taas tuotetaan. Meillä varastointi on oikeastaan tässä niin kuin tuotantoalueiden sivustolla, siksi meillä näkyy tätä isoa varastohyllyä tuolla takana. Et koittaa pitää tässä semmoisen muutaman viikon tarve, mutta muuten päivittäinhän meillä koko ajan tulee. Joo. Ja osin on myös toimittajalla on sit puskurivarastoja, jotta saadaan vielä sinne se, jos tulee äkillisiä, hyvin äkillisiä muutoksia tarpeita, niin tiedetään, että siellä on vielä se varmuusvarasto reagoida. Joo. Kuulinko oikein, että Kemppi on myös alihankkija Kempoverille? Joo, Kemppi on alihankkija roolissa. Ehkä Kempillä on kuitenkin oma elektroniikkatehdas ja kokoonpanolinjastot, niin he tekevät meille yhtä alikokoonpanoa. No miten täällä niin kuin tämä materiaalivirtaus menee? No materiaalivirtaus, kun tämä on näin pitkulainen halli, kun tämä on pussitehdas, niin pääsääntöisesti toisesta suunnasta tulee materiaali sisään, toisesta suunnasta lähtee valmiit tuotteet. Ja tuolla mun takana on koko seinusta on trukkihyllystöä, eli siellä virtaa materiaalit, jotta trukit ei tule tähän ihmisten työskentelyalueelle, että sieltä syötetään näihin tuotantosoluihin. Et me ollaan koitettu koko ajan optimoida, että se materiaalivirta on se, niin kuin kokoonpanotuotannossa, se materiaalin virtaus on käytännössä se, miten tehdas toimii. Meillä on noin 100 työntekijää tällä hetkellä. Ollaan yritetty pyrkiä siihen, että meillä on hyvin moniosaavat tiimit, eli saadaan semmoista työnkiertoa ja myös mielekästä työtä, ja se on osoittautunut itse asiassa todella hyväksi tällainen kasvuyritykselle. Kuinka kauan te pystytte olemaan tässä hallissa, vai pitääkö kohta alkaa jo laajentamaan? Ja meillä onneksi on tuossa vieressä myös rakennuksia, missä me alikokoonpanoa jo koko ajan rakennetaan linjastoja. Mutta kyllä tässä vielä, me ollaan kuitenkin vasta toukokuussa tähän muutettu, ja koko ajan tuotantoa pystyy läpimenoaikoja parantamaan. Kyllä me vielä tästä saadaan huomattavasti paljon enemmän irti, mutta saako sitten aika näyttää. No, kyllä mä uskon, että kyllä me eri keinoilla, mutta se on kombinaatio niin monta eri asiaa, miten tuotantoa tehostetaan. Mutta kyllä tavoite on, että kyllä tästä melkein vielä tuplataan. Miten sitten te olette Amerikkaa laajentamassa, niin tehdäänkö kaikki Amerikan laitteet täälläkin vai tuleeko sinne oma tehdas? Tällä hetkellä meillä on jo vähän asiakkaita siellä suunnassa, jolloin täältä aloitetaan, mutta tarkoitus on nimenomaan Amerikkaa saa myös paikallista tuotantoa. Se on siinä maanosassa erittäin tärkeä. Täällä aloitellaan, mutta vähitellen myös valmistusta sinne. Mites olette saaneet työntekijöitä riittää? Onneksi ollaan. Siis vaikka tarvitaan koko ajan lisää ja ehkä meidänkin rima on melko korkealla, että saadaan nimenomaan tämmöiseen moniosaava tiimiin, niin silloin myös pitää olla hyvin semmoisella asenteella ja niin kuin valmis ottamaan vastuuta ihan tuotantotyössäkin. Et kynnys on aika korkea, mikä meidän kriteeri, mutta todella hyvin ollaan saatu. Et meitä auttaa totta kai tämmöinen vihreät arvot, koko kiinnostava toimiala. Ne kantaa meille myös se, että ihmiset on aidosti kiinnostunut työskentelemään tällä alalla. No niin, terve Juhana. No terve, terve. Teillä on täällä nyt juhlapäivä menossa, niin miten se on mennyt päivä? No oikein hyvin, että aamun olin asiakkaalla Helsingissä ja sieltä kiireesti tänne ja katsomaan, että onpa täällä todella hieno järjestely. Kyllä ja te olette pitkään jo järjestellyt, valmistellut kyllä, tätä. Vähän valmistellut ja suunnitellut. Joo. On tämä iso päivä meille ja etenkin tämä oman ison tehtaan avaaminen. Joo. Mä ajattelin, että jos sä voisit kertoa nyt vähän uusista tuotteista, niin mitä se on nyt tulossa niin kuin kuluttajien kannalta? Uusia juttuja. Ehkä se isoin asia, mikä varmasti näkyy kuluttajille, kun ajatellaan näitä uusia autoja 800 voltin teknologialla, vaikka Ioniq 5 ja EV6, millä itsekin ajan tällä hetkellä. Ihan tällä hetkellä vähän välttelen näitä Kempoverin latureita, koska se latausteho on vähän pienempi siellä 400 voltin järjestelmissä, niin nyt meille tulee tarjoamaan se, joka pystyy switchaamaan dynaamisesti samaan dynamiikkaan käyttää 400 ja 800 voltin järjestelmien kanssa, että kaikki saa täyden tehon nyt kaikki ajoneuvot, mitä on maailmalla. Ja koska niitä alkaa sitten tulla tonne asemille? No sehän riippuu totta kai meidän asiakkaista. Me tiedetään, että meillä on kotimaisiakin asiakkaita, jotka on jo tilanneet ja odottavat, että ne niitä sipataan, niin se on ihan nyt tässä, sanotaanko, pari kuukauden sisällä, kun niitä alkaa lähteä tehtaalta ulos. Eli sitten ensi kesänä varmaan taas asennetaan lisää. Ihan varmasti on sitten niitä asemia, joista saa 800
voltteja. Myöskin me pystytään jälkiasentamaan se tuki siihen. Siellä on tietysti tiettyjä operaatioita, mitä pitää tehdä. Mutta voidaan vanhoja asemia päivittää sitten tukemaan tätä 800 voltin tekniikkaa. Vaatiiko se jotain muutoksia niin kuin tähän kaapelointiin? Kaapelointia muut ei vaadi, mutta vaatii elektroniikkamuutoksia laitteistoon sekä tehokaappiin että sitten satelliittiin. Vaihdetaan se elektroniikkakortti sinne. Mutta asiakkaalle se ei näy niin kuin mitenkään? Ei. Et näkyy niin kuin loppukäyttäjälle sit siinä vaiheessa, että täältähän tulee tätä tehoa näihin 800 voltin autoon ihan eri lailla kuin ennen. Mutta onko tuossa näytössä joku, mistä tietää sitten, että tämä on nyt 800 volttinen? Hyvä kun kysyit. Juuri tänään katselmoi sitä käyttöliittymäruutua siinä, että miten se tulee esiintymään siinä. Ja käytännössä siinä tulee olemaan niin, että tässä näkyy sitten kaksi eri tehoa, että kuinka paljon pystyt saamaan maksimissaan 400 voltin järjestelmässä ja kuinka paljon 800 voltin järjestelmässä. Että se vaihtelee sen mukaan sitten, kun aloitat latauksen, niin siinä selkeästi indikoidaan, että kummassa moodissa se siinä kohtaa on. Joo. Mitäs muuta kuluttajalle näkyvää on tulossa? Toinen, mistä on ollut keskustelua paljonkin, on se, meillähän niin kuin asemilla on näkynyt Suomessa, kun viranomaisvaatimukset vaatii, jos kilowattitunteja myyt, niin siellä pitää olla kilowattituntimittari, joka on sertifioitu. Monissa meidän satelliiteissa on se reppu siellä, josta näkyy se kilowattituntimittari. Niin meillä on tulossa myös tämän vuoden aikana versio, jossa se satelliitti on hieman pidempi kuin ennen, ja siellä on tilaa nyt sitten sijoittaa ne kilowattituntimittarit, jotka on aika isojakin niin kuin sieltä ikkunasta kurkistaa, niin ne saadaan sinne sisällä. Siitä tulee selkeästi taas niin kuin semmoinen tiiviimpi paketti, joka on nätimpi myös käyttäjälle. Muuten käyttäjälle siitä ei varsinkin mitään eroa ole, mutta nyt kun tämä hyvin paljon laajemminkin on tulossa sekä Suomeen että Eurooppaan, nyt tämä vaatimus näistä sertifioidusta mittareista, niin valmistaudutaan niihin määräyksiin. Onko vielä jotain muuta, mitä haluaisit? Nestejäädytetty satelliitti. Toki jos joku latausoperaattori haluaisi, että kaikki Tesla Model 3 saisi sen täydet 250 kilowattia, niin se onnistuisi sillä. Eli samalla lailla kuin V3 Superchargerit on 250 kilowattia, niin se on nestejäätetyt kaapelit, niin samalla lailla tällä meidän ratkaisulla pystyisi niihin. No mitä sinne raskaalle puolelle sitten on tulossa? Toi nestejäätetty satelliitti enimmäkseen sinne raskaalle puolelle, mutta sitten on tämmöisiä varikkoratkaisuja. Esimerkiksi jos on tiivis varikko ja ei ehkä haluta niitä satelliitteja sinne maahan, johon ne bussit lanaa huonolla tuurilla ne matalaksi sieltä ja näin poispäin, niin meillä on esimerkiksi ratkaisuja, jossa on katosta, on kaapeli vedettävissä sieltä alas. Siinä on semmoinen käsivarsi, jolla se saa vedettyä alas ja sitten laitettua bussiin kiinni siellä varikolla. Oliko niin, että tuohon raskaaseen liikenteeseen on tulossa joku oma liitin CCS:n tilalle? Siihen on tulossa joo. Sehän tuossa kesällä käytännössä saatiin valmiiksi standardi megawatt charging. Sehän ulottuu 3,7 megawattiin asti se latausteho sit niissä. Sitten kun ruvetaan ajatella pitkän matkan rekkoja, joissa akkukoko rupeaa lähentelemään sitä vähintäänkin sitä yhtä megawattituntia, eli 1000 kilowattituntia. Siinä vaiheessa se tauon pituus, jos lepoaikasäännöstä sanoo, että 45 minuuttia lepoa ja sitten taas 7 tuntia ajoa, niin siinä 45 minuutissa olisi hyvä saada sitten se akku täyteen taas seuraavaan vauhtiin. Ja sitä varten se CCS nimenomaan raskaaseen liikenteen tarkoittaa, että megawatt chargein plugi on olemassa. Se ei tule olemaan henkilöautojen plugi. Onko teille tulossa niitä megawatin latauslaitteita? Totta kai me lähdetään siihen mukaan. Ja jos katsoo, niin kun esimerkiksi tällä hetkellä katsotaan noita EU:n suuntauksia, vuonna 2025 pitäisi olla jo 60 kilometrin välein vähintään 350 kilowatin latureita tuolla päätieverkostossa, niin sitä kautta se vaatimukset nousee siitä eteenpäin. Ja standardihan on siinä kohtaa, että nähtiin ensimmäisiä 3D-printattuja plugeja messuilla Norjassa kesällä, eli se on nyt vasta lyöty lukkoon. Kaikki valmistajat sitten tarvitsee sitä enemmän tehoa, että jos meidän nykyinen maksimiteho on tuossa kolmen kaapin järjestelmässä 600 kilowattia, niin meidän pitää vaan laajentaa sitä ja me pystytään siellä nykyisellä teknologialla vaan lisätä lisää kaappeja siihen ja saadaan se megawatti sieltä aikaiseksi. Teillä on ollut nyt tänään hieno ilta täällä
tehtaan avajaiset, niin miten on mennyt? Kyllä tämä on hienosti mennyt. Että on tosi hieno nähdä, että meillä tuli kansainvälisiä asiakkaita ympäri maailmaa, tulee myös katsoa meidän avajaisia. Että jos miettii 3 vuotta sitten sitä noin 10 hengen firmaa, johon mä tulin sisään, niin siihen ei olisi tullut. Niin. Että on tämä taival ollut ihan mielettömän hieno. No tietysti Suomesta nyt meillä on tietysti S-ryhmä edustettuna ja sitten Pussipuolelta Koiviston liikenne, jotka on tietysti tämmöisiä avainjuttuja ja meillä on Richard paikalla. Mutta sitten kansainvälisesti esimerkiksi Vinci Group tullut mukana, niin Ranskan suurin rakennusyhtiö, joka omistaa esimerkiksi Easy Chargein, eli Etelä-Ranskan isoimman latausverkoston. Heidän kanssaan muutamat referenssit kesällä näytettiin, missä pelkällä aurinkoenergialla puhtaasti ladataan autoja. Eli hyvin mielenkiintoinen asiakas. Ja vaivautui tulemaan tosiaan tämmöisen, kun miettii niin kuin koko aika itseään semmoisena 10 hengen firmalla ja nyt meitä noin 300, niin on tämä tietysti eri. Ja nyt on niin kuin tämä fasiliteetti myös uskottava tämmöisten asiakkaiden kanssa käydä keskusteluja. No minkälainen ponnistus tämä on nyt ollut tämän uuden tehtaan käynnistäminen? Tämä tiimihän on kova, joka tämän on tehnyt. Uskaltaa tänä päivänä luottaa aika paljon tuohon tiimiin, että hommat hoituu. Että kyllä siitä voisin nostaa kyllä äärimmäisen tehokas tuotantojohtaja Sanna Otava. Että Sannalle antaa tehtävä, niin tämä vaan niin kuin hoituu. Tämä on hieno saavutus näin nopeasti. Alle 1,5 vuodessa on tämmöinen vanha pussitehdas on konvertoitunut moderniksi latauslaitetehtaaksi. Minkä verran tässä on nyt kapasiteettia sitten? Tällä hetkellä päivässä tuotetaan noin 20 latauskeskusyksikköä, tulee 30 satelliittia, tulee 15 T-sarjalaista liikuteltavaa, mutta rahassa mitattuna noin 200 miljoonaa tästä saadaan ulos. Ja ehkä enemmän kuin saada tehostettua koko ajan tätä toimintaa. Mutta ei olla vielä siinä 200 miljoonaa? Ei, me ollaan noin niin kuin 1,5 välissä kapasiteettimielessä. Eli tämä tavallaan tilan hyötykäytön tehostaminen jatkuu koko ajan. Ja koska se oli se 200 miljoonan tavoite? No se on 25-27 vuosina. Että sitten tarvii tehdä seuraava tehdas. No sitten ja voi olla, että tässä katsoo markkinaa, niin kyllä tässä pitää seurata koko ajan, mitä joutuu tekemään. Ja tässä oli ilmeisesti rakennusoikeutta vielä tässä tontilla. No on, tässä tontillahan on, niin kun nyt on noin 11 000 neliöä käytetty, niin 17 500 on pelkästään tällä tontilla. Joo. Ja sitten kun Lahti on teollisuuslaitosten kaupunki ja täällä on muutama tyhjä halli, että ei tämä nyt ihan vaikeita toisaalta näiden hallien löytäminen täällä paikalla on. Mitä sä näkisit, missä Kempower on 10 vuoden päästä? No mehän sanotaan niin kuin missio, että me halutaan olla maailman halutuin laturi kaikille kaikkialla. Että se on lyhyesti sanottuna, mutta kyllähän meillä on niin kuin pakko olla isojen joukossa, koska me halutaan selvitä tästä kiitosta. Että me katsotaan 10 vuodessa, silloin ollaan ehkä niin kuin kilpailulla markkinalla. Että tällä hetkellähän markkina ei ole varsinaisesti niin kuin, tämä on oikeastaan myyjän markkina, että pystyt tuottamaan hyviä tuotteita, niin niillä löytyy asiakas. Mutta sitten kun lähtee kilpailutilanne, että alkaa vähän kyllästymään, niin silloin pitää olla kova. Mikä teillä on nyt pullonkaula? No sanoisin, että kyllähän tämä komponenttien saatavuus on iso asia. Että varsinkin se, että komponenttien toimitusajat on pitkiä. Eli jos sä muutat sun ennustetta nopeasti ylöspäin, niin se toimittajaketju ei reagoi. Eli se on oikeastaan se hitaus, mikä tulee tästä komponenttimaailmasta, niin kyllä se rajoittaa. No miten sit työvoima, onko löytynyt sitä hyvin? Suhteellisen hyvin. Et tänä vuonna on yli tuplattu jo työntekijämäärä, että kyllä se kertoo jotain. Että viime vuosi lopetettiin 136 ja 124 uutta tuli tuossa ensimmäisen 6 kuukauden aikana. Ja tänään oli taas 6. ensimmäinen päivä, että tuolla oli jono aamulla ove edessä, että uudet työntekijät tuli sisään. Minkä takia Suomi on tai Lahti on nyt hyvä paikka Kempowerille? No sanotaan, sijainti on niin kuin logisesti erittäin hyvä. Työvoiman saatavuus on hyvä. Tämä on niin kuin hyvällä paikalla tavallaan, että tässä saa niin kuin suurelta osalta niin kuin Ruuhka-Suomen ihmiset pystyy asettumaan Lahteen. Ja meillä on tullut myös paljon muuttovirtaa. Että tämähän on ollut enemmän tämmöinen tehdaskaupunki ja täällä on niin kuin asuntojen hinnat ollut suhteellisen edullisia. Että tänne on niin kuin siirtynyt ihmisiä myös muualta. Ja sitten Helsingin läheisyys on tietysti aika helppo kuvio. Että haluaisin niin kuin ihan julkisesti kiittää kyllä tätä meidän tiimiä, että kyllä tämä on vaatinut myös venymistä tämä homma, että tähän on kasvanut. Että tavallaan joka kerta tehdään vähän liian pienellä porukalla nämä jutut. Vieläkin. Tämä on kyllä niin kuin, tämä on ihmisten kanssa tekemistä ja me ollaan löytty hyvät ihmiset. Joo, pikkusen nolo juttu, mutta siellä oli ilmeisesti myös ministereitä ihan parikin kappaletta, mutta kun en ole niin poliittisesti suuntautunut, niin en tunnistanut edes heitä. Mutta oli kyllä mukava nähdä, että niillä on tosi hyvä buugi siellä niin kuin tekijäporukalla, että tietysti firmalla menee hyvin, niin on varmasti helppoa ollakin hyvällä mielellä, mutta jotenkin aika hyvä tekemisen meidinki siellä tuntuu olevan.
Ja ehkä mulle jäi nyt siitä tehtaasta vähän sellainen olo, että vaikka siinä on 10 000 neliöä, eli hehtaari, se kuulostaa tosi suurelta ja ulkoopäin se näyttää tosi suurelta. Mutta kun nyt siellä on ne tuotantosolut ja kaikki hyllyt paikallaan, se ei tunnu mitenkään ylimitoitetulta se tehdas. Että oikeastaan tuli sellainen olo, että eihän tämä oikeastaan riitä mihinkään. Jos nyt katsotaan, että nyt Suomessa sähköautoja on noin 30 000 ja vuosikymmenen loppuun mennessä niitä pitäisi olla 700 000. Eli sähköautojen määrä pitäisi 20-kertaistua nykyisestä ja jo nyt on aina välillä latausasemilla ruuhkaa. Niin se tarkoittaa sitä, että noita latauspisteitä tulee vähintään 10-kertainen määrä tämän vuosikymmenen aikana. Tuotantopäällikkö ja toimitusjohtajahan kertokin näitä lukuja, paljonko nyt niitä laitteita valmistuu päivässä ja laita tähän, paljonko se tekee vuodessa. Ja siitä on siis mahdollisuus vielä tuplata se tuotantomäärä. Sehän tarkoittaa sitä, että jos nyt Genpowerin tuotteet viedään käsistä ja kaikkea ei pystytä toimittamaan tai 20 viikon toimitusajalla, niin sitähän se tulee olemaan sitten seuraavat tulevat vuodet, että jos on hyvä tuote, niin ottajia kyllä löytyy. Plus kaikki muukin toiminnot on laadukkaita, huollot ja tuet ja luotettavuus pidemmällä aikavälillä. Niin Tomi sanoi muuten tuossa haastattelun ulkopuolella, että Genpower on nyt tällainen niin sanottu yksisarvinen eli unicorn-yhtiö, jonka arvo on osakkeen arvolla ja määrällä mitattuna yli miljardi dollaria. Ja vielä tällainen kasvuteknologiayritys tai startuppi. Niin se ehkä kertoo nyt tästä tietysti sähköautohypestä, mutta myös siitä, että kyllä Genpower tekee nämä asiat nyt oikealla tavalla. Mä en nyt ole ehkä oikein henkilö jakamaan nyt minkälaisia sijoitusvinkkejä, mutta nyt en voi vastustaa kiusausta. Mulla on kaksi sijoitusvinkkiä teille. Ensinnäkin niin tilatkaa joku uusi sähköauto, mielellään vielä sellainen, josta luultavasti tulee jonkunlainen hittituote, esimerkiksi ID.Bus, sanopahan vaan. Toinen vinkki, pidemmän aikavälin sijoitusvinkki, niin ostakaa niitä Genpowerin osakkeita. Ihan varmasti tässä seuraavan 5 vuoden aikana niin käyrät on nousussa vaan. Varmaan ne vaikeimmat ajat tulee sitten, kun tämä nousubuumi tästä vähän laskee ja alkaa se kilpailu ja enempi se kilpailu. Nythän kaikilta viedään varmasti kaikki käsistä, mitä vaan saadaan tehtaasta ulos. Sitten joudutaan säästöliekille ja kaikkea muuta. Mutta seuraavat vuodet tulee olemaan kovaa kasvun aikaa. Ja jos nyt ajattelee sitä laturibisnes, että vähintään 10-kertaistuu, niin voisi olettaa, että noita Genpowerin tehtaitakin, niin niitä pompsahtelee kyllä muutama lisää aika nopeasti. En tiedä, tuleeko kaikki sitten Lahteen tai Suomeen, mutta ihan varmasti niitä tulee kyllä lisää. Mutta kiitos Genpowerille vielä kutsusta. Oli tosi miellyttävä tapahtuma, hienosti järjestelty. Ja vielä kolmas sijoitusvinkki. Käykää tilaamassa itsellenne tällainen hieno Bö, kuka pelkää sähköautoa, T-paita harrisaloshop.fi osoitteesta. Ja yksi juttu vielä. Käykääs kuuntelemassa sähköautomiesten podcast tästä samasta aiheesta. Ja kuulette, mitä Antti ja Janne on saanut irti tästä vierailusta. Ja muista myös tilata kanava ja palataan seuraavalla videolla. Böi böi!